Jestas, mikä keli, morjesta. Voi pojat, se on nimittäin syyskuun 26. päivä. Kapta suurleva täällä ja joka grillaa tänään. Ja mitä tänään grillataan? Tänään grillataan nopeat ribsit. Kuulostaa sille, ettei voi hyvä tulla, mutta tulee. Tietysti täytyy huomioida se, että ripsejähän ei voi grillata tai valmistaa oikeasti kovin nopeasti. Mutta katsotaan, miten tämä tapahtuu niin nopeasti ja helposti, kun se on mahdollista. Kuitenkin ennen kuin grillataan, totta kai pitäisi tällä kunnon grillillä grillata, mutta se on nyt tuossa rasvanpoltto-operaatiossa. Tänään on kaasugrillin putsausta. Kaavin kaikki kakat tuonne pohjalle ja sitten tyhjennän ne sieltä. Tilanne on sellainen, että ripsiähän täytyy aina kuumuttaa pitkän aikaa. Kaasugrilli on siihen parempi kuin toi. Tää on kuin uuni ja siellä pysyy hyvä tasainen lämpötila. Se on niin kakkanen, että me ensin sen putsaan, niin päästään kohta hommiin. Mutta tänään on siis nopeat, hyvänmakuiset ripsit. Ai että täällä grilli aivan kiiltelee ja on nätin näköistä. Se nyt saa lämmetä siinä, missä sammutan kohta nämä reunimmaiset polttimet. Pyritään pitää se jossain päällä satkussa. Ja tässähän meidän ribsi on. Siinä on muuten legendaarinen kanapekonipötkö. Extra pekonilla se tulee tässä samalla, mutta se on vähän vähemmän aikaa kuin tämä Prismasta grilliribsi tuoretta tavaraa. 635, ei pahintainen. Mie tykkään siitä tiskiltä ottaa, vaikka nämä onkin nyt tällä kertaa valmiiksi marinoituja, niin se on osa siis tätä, miksi nyt tehdään nopeat ripsit. Niin tykkään siitä, kun sieltä saa sitten valikoida itse sopivan kokoiset palat, mitä haluaa, ja sieltähän ne pitäisi löytyä. Pitäisi minkä näköistä settiä, se on ihan saman näköistä kuin kaupassa. Tuossa on seitinohkonen foliumia, laitan ne siihen. Ne on siinä, ja tässä on nyt se idea, että näähän tosiaan täällä foliokääreessä grillissä suhteellisen matalassa lämmössä nyt sitten pari tuntia saa möllötellä ja ikään kuin kiehua siellä kypsäksi, mureutua oikein hyvin ja sen jälkeen ne sitten vielä nopeasti pinnalta grillataan. Ja nyt lisätään vähän nestettä sinne ja tää on tärkeä vaiheessa, niin pitää laittaa hyvää olutta. Se ei tarvi olla tätä, mutta sen pitää olla hyvää. Jos tää on sun mielestä paha olutta, niin laitetaan muuta. Sitä ei nyt aivan hirveitä määriä tarvi olla, mutta et saadaan vähän tuollaista pientä kosteutta ja toisaalta tässä on myös sen mukavaa, että nyt nähdään sitten taas, kun joku tulee moittimaan, että on niin väärä tapa tehdä, mutta se on pääasia, että tulee hyvää. Ja sitten me käärin sen pakettiin ja laitan grilliin. Tuosta oluesta ja sen sopivuudesta vielä sen verran, että tässä kohtaa mun mielestä kyllä olisi ehkä vielä parempi ollut vähän semmoinen makeahko, tumma. Mutta ei silloin väliin. Laitetaan näin tänne. Keli on meinaa niin kesäinen, ettei nyt tumma otsikka maistu, vaikka syyskuu on loppusuoralla. Niin sammutan noin polttimet nyt ja katsotaan, se saisi asettua johonkin. Vaikka tuonne sanotaan 150 paikkeelle. Hyvä tulee, pari tuntia siellä. Tää on nyt jämähtänyt siihen vähän reiluun 150. Kananpötkyä voisi vähän kääntää taas, mutta ripsi siellä kypsyy vaan. Tää näköjään pyrkii pois paketista tää. Eihän se haittaa, sehän saa kohta sieltä poistuakin. Tää näyttää kyllä hyvältä, tää rivi. Tai se näytä multa kuin foliokentiltä, mutta minä tiedän, että se sisällä näyttää hyvältä. Ihan ei nyt pari tuntia ottanut. Kanapekoni pötkö on jo grillattu ja syöty, mutta siellä on meidän ripsi. Katsotaan, mitä puketista paljastuu. Tää on nyt sen jonkun matkaa yli puolitoista tuntia. Sanotaan tunti 4-5 ollut nyt täällä. Ja aika hyvässä lämmössä, niin minä uskon, että täältä löytyy aika kypsää settiä. Pitäisi riittää, varsinkin kun tää on nyt tämmönen nopeampi ripsi, niin tää aikakin riittää. Hyvin on mehukasta ja hyvin on tämmöstä irtonaisen näköistä. Ai että, mikä löytyykö. Grilli on vähän kuumemmalla jo. No, siis tähän hajoaa ihan. Olis näköjään pikkasen vähempikin aika riittänyt. No, otetaan varovasti tuolta. Ja siis hyvä pinta siihen, niin tulee muuten vimosen päälle tästä. Saa ihan vaikka tuonne. Ne on näitä vähän jo käännellyt tässä ja minusta tuntuu, että ne on valmiit. Nämä on nyt ollut grillissä ehkä jonkun verran alle 10 minuuttia. Voi vitsi, miten on hyvän näköistä. Nyt kyllä irtoaa lihaluista nätisti. Ei tarvii korventaa mun mielestä sen enempää, sitä aletaan maistelemaan. Siinä on nyt annos kasattu, eli kattokaapa ja ihmetelkääpä. Kyllä minäkin joskus salaattia syön. Siinä on vähän sitä pötköä ja yksi tommonen Kivikylän chililihapulla. Ja voi vitsi, miten hyvän näköistä settiä. Nyt vähän jäähtyä tossa. Kyllä irtoaa hyvin. No,
jos heitän maailman nopein on, niin ainakin helppo tekonen, koska usein sanotaan, että ripsi ei ole hyvää, kun se on niin työlästä ja hirveä homma ja kaikkea. Tälleen saa kyllä koostaa valmiiksi maustetun, hyvänmakuisen ripsin. Pieni olut sinne. En tiedä, maistuu se tässä ollenkaan, mutta ainakin se kypsentää, kun sillä on enemmän nestettä. Ja annat grillin tehdä sen työn. Tokihan tätä ei pakko grillissä tehdä. Sähköuuni käy hyvin. Mutta mun mielestä loppuvaihe on tärkein, eli se, että saa tuollaisen pienen korvennetun pinnan tuohon, niin se on kyllä, se vaatii grilliä ja hyvä siitä tuleekin. Aivan loistavaa tavallaan. Tosi helppo tehdä. On, suosittelen. Mutta eipä siinä mitään, katsotaan taas ensi videon merkeissä. Moi.